Oppa hiljaa. Tervetuloa myös Tiikereiden someseuraajat mukaan tänne Tiikereiden talolle. Vieressäni istuu Tiikereiden hakkuri Fredrik Gustafsson. När spelar ni, nyt mä sanoin ruotsiksi, Faraos. Mikä on vastustajanne lauantaina? Loimo. Okei. Missä ottelu pelataan? Hollhagen. Missä ottelu pelataan? Ja tuli vielä kerran, kun Tapsa tuli tohon. Milloin ottelu pelataan? På lördag klockan 17. Elikkä lauantaina 17.00 kaikki Hollihakaan seuraamaan. Tiikerit Loimu, myös somekannattajat mukaan. Samma på svenska. Glöm inte komma heja fram tiikerit. Älkää unohtako.